Ideaparkin pukukoppihaastattelussa tänään ykköspalkittu Henna Peltokangas. Miten meni peli? No, kyllä se meni ihan kivasti. Tehtiin se, mitä pitikin tehdä ja 3 pinnaa mukaan. Sulla kulki oma eteneminen tosi hyvin. Pääsit monta kertaa omilla lyönneillä suoraan kakkospesälle. Miten se oma peli meni? No, aika ajoin ihan kivasti, mutta kyllä siinä on pari lyöntivuoroa jäi vähän harmittaa. Ja, pari etenemistä. Joo, siellä aurinko paistoi täydeltä taivaalta ja oli aika kuumat olosuhteet. Hait siinä aurinkolaseja takakentälle jossain vaiheessa. Vaikuttiko keli omaan pelaamiseen? No, siis totta kai pitää vähän eri tavalla pelata kopparina, kun oli tosi kova myötätuuli ja aurinko paistoi ja jotenkin se kenttäkin on vähän muhkurainen tuossa tavallaan takakentä. Kyllä ehkä vähän kauempaa, tai olikin pakko ottaa kauempaa kuin normaalisti. Joo, nyt on ollut tämä roadshow viikonloppu takana. Ollaan oltu Ikallisissa eilen ja tänään Vaasassa, niin miltä tämmöinen reissu viikonloppu on tuntunut? Oikein mukavaa. Tässä on alkanut oikein niin kuin nauttia näistä vieraspelireissuista. Että ei, mulle nää kelpaa. Että ihan hyvillä fiiliksillä lähdet sitten ensi viikolla pelataan Helsingissä. Joo, todellakin. Nämä on mukavia reissuja. Jes, kiitos haastattelusta Henna Peltokangas. Kiitos.